Mitäköhän mun toisella siskolla menee? Au! Mä jumitun varmaan Ai en jumittanutkaan. Ouch. Ai heikolta, tulitkin juuri sopivaan aikaan. Nyt teen kerron kaikille. Minä lähden lomalle. Niin... Sitten... Pitäkää itsestään huoli, ettekä ala pelleilemään tai semmoista. Lähden... sen sinun kaverisi äidin kanssa Ranskaan. En tiedä tuonko tuliaisia, mutta hei hei. Heippa äiti. Tätä päivää mä oon oottanut. Ai, mun lasitkin tippu. No mut joo, siirry sisko. No, hei teillekin mussakat. Heippa äiskä. Moikka! Mikäköhän hänelläkin on? Ai niin, minä en tietysti porreita. Ouch. Tulipas kovat purros. Mutta mene nyt. Kullat. Minä lähden tuon kaverin, sen tietyn kaverin, sen. Tulehan alas, Bella. Wow! Niin mitä äiti? Sinun bestiksesi äidin kanssa minä lähden lomalle nyt. Me myöhästymme, jos meillä on vain puoli tuntia aikaa. Ja matkassa menee ainakin 20 minuuttia. Niin meillä on 10 minuuttia aikaa varttua lentokoneessa. No hei hei! Äiti lähti lomalle. Niin kyllä lähti. Ouch! Venla. Sä tiput aina, jos jotkut kaksi sanoo saman asian, niin sit sä sanot, niin onkin ja... Joo. Mut no. Mä menen ainakin sille tänään kylään. Ehkä yöksi. Ouch! Nyt mä kaaduin. Hei, susta tuli nää. Mua häiritsee tää. Ottakaa köyryysmaston. No. Joo. Mitäs teillä menee? Ihan hyvin. Ouch! Hei, sä kaadoit mut. No, sori. Niin ihan hyvin. Okei. Noin. Venla, älä koko aika viittii. Noin. Niin. Ouch. Noin. Niin. Teillä varmaan menee hyvin, mutta joo. Menee. Mut mä lähden sille mun Vesulle kylään. Okei, moikka. Moi. Sisään. Moi, mä tulin teille, Pesu. Onko sul Pesu meidän perheestä? Mä en oo tiennyt. Ai moi, Pesu! Mä oon sun Pesu ainakin. Niin oot.
Mitä? Niin mä oon sun besus. Eiks sä... Niinku perhebesu? Eli paras perheläinen sun elämässäsi? Ei voi olla perhebesu. Ai, no ei sit. Parat siskat. Vaikka. Älä nyt mua vessaan työnnä. No, nyt oikein jäi auki. Nyt on jo aika myöhään. Eikö kohta pitäisi mennä nukkumaan? Kellothan on vasta 9. No niin on. Mennään ylös. Voi Jeesus teidän kanssa. Tää ei oo teidän huone. Älkää tulko sen takia tänne. Näin. Mut joo. Mitä mut joo? Ei oikein mitään. Mutta mä menen nyt alas. Alettaisiko jo nukkua? Me mennään ainakin. Ouch! Me tiputtiin. No, mä lähden sit kotiin. Moikka. En mä edes ehtinyt olla sun kanssa, Besu. Sori. En enää tuu. Mä menetin kai mun bestiksen. En sit oo sen Besu enää. Hei, älä viitti. Viitin, en oo. Oot mun paras sisko. Mut joo, käyn pihalla äkkiä. Mut siis! No, ehtihän se mennä. Ouch! Sainko mä aivotärähdyksen? Et. Oisit muuten ihan sekasin ja silleen no ihan sama. Mut jo, sisko, kuinka kauan sä oot kattonut telkkaa? Telkassa on uutisia. Hei, täällä TV. Ilta-Sanomat, tai silleen, niin, uutiset. Nykyään on huhuja, että jos oven jättää yöksi auki, niin tulisi kauhea hirvitys. Hirvityksestä ei tiedetä vielä minkälainen se on. Semmoinen tapahtui eräälle pienelle perheelle. Perhe oli hyvin surullinen sen asian jälkeen, kun hirviö oli tullut heidän talonsa, hyökännyt. Siitä ei saatu mitään tietoa periaatteessa. Mutta sanomalehdissä tulee se tarina, sillä en ne uutisissa ala kertomaan. Muistakaa pitää ovet lukossa öisin. Ne tulee yleensä keskiyöllä. Niinpä! Hippä hai! No, mutta minäkin lähden. Muistakaa varoa. Oikeasti, tämä on totta. En puhu potaskaa. No, miksiköhän katsoin telkkaa? Nyt on keskiyö ja meidän sisko on pihalla. Mitä sille käy?